Hei ja tervetuloa uuden tutoriaalin pariin. Heti tässä alkuun pahoittelut, jos taustalta kuuluu jotain rakennustyömaan ääniä. Tuossa vieressä tosiaan puretaan rakennusta, niin sieltä saattaa kuulua jotain ylimääräisiä ääniä tähän videolle. Elikkä tämänkertaisena tutoriaalina tosiaan on turparemmittömät suitset. Näitä oli yllättävän paljon ehdotettu, vaikka luulisin, että nämä on niinku sellaiset ihan perusyksinkertaiset, simppelit suitset. Mutta ilman muuta, jos te haluatte niistä tutoriaalin, niin minähän teen. Ja hypätään nyt suoraan siihen, että mitä näiden suitsien tekemiseen tarvitsee. Mä oon tosiaan tähän etsinyt jo kaikki tarvittavat osat ja välineet. Ja sitten mä oon myös leikannut noi osat niinku valmiiksi. Elikkä sä tarvit joko sen hepan, minkä päälle sä aiot kasata ne suitset, tai sitten niinku mitat suitsia varten, jos sulla ei ole heppaa. Sitten nämä perusjutut, eli sakset. Ja mä tykkään käyttää kuumaliimaa, mutta voi myös käyttää neulaa ja lankaa tai ompelukonetta. Sitten näitä metalliosia. Niin näihin suitsiin tarvitsee kuolaimet. Mulla on tässä tällaiset itse tehdyt nivelkuolaimet. Ja multa löytyy myös tutoriaali kuolainten tekemiseen. Mä linkkaan sen tonne videon alle. Sitten me tarvitaan yksi solki. Mä käytän tällä kertaa taas näitä tölkkiklipsuja. Jos tekee yksinkertaiset turparemmittömät, niin siihen tarvitsee pelkästään leukahihnaan ton soljen. Mutta mä teen näistä niin kuin sellaiset säädettävät, että sitä poskihihnan pituutta voi säätää, niin mulla on sen takia 2 solkea. Sen jälkeen me tarvitaan tosiaan se materiaali, mistä me tehdään. Mulla valikoituu tällä kertaa tällainen taivaan sininen tekonahka. Ja tosiaan leikkasin nämä osat jo. Eli ihan hyvin riittäisi, että leikkaa vaan tällaista niin kuin noin sentin levystä suoraa suikaletta siitä tekonahasta. Tässä on tosiaan yksi pitkä pätkä, josta mä teen sitten ohjat ja leukahihnaa. Mutta mä ajattelin tällä kertaa taas näyttää tämän niin kuin yhdistetyn niskahihnan. Eli tästä lähtee siis poskihihnat kuolaimille ja myös leukahihna. Eli tää tulee niin kuin tonne niskan taakse tai korvien taakse. Ja sitten tää toinen hihna on niin kuin poskihihnoille. Ja sitten tää toiselta puolelta pidempi, niin tästä tulee niin kuin se leukahihna. Eli tosiaan, että saadaan näistä vähän monimutkaisemmat, että tästä ei tule vaan sellainen minuutin pituinen video, niin tehdään tosiaan yhdistetty niskahihna. Ja sitten me tehdään näistä poskihihnoista niin kuin säädettävät, johon tarvitaan tuo yksi solki. Siinä voi myös käyttää, niin kuin, jota tekee sen säädön molemmille puolille, jolloin tarvittaisiin 2 solkea. Eli yhteensä 3, mutta mä teen vaan toiselle puolelle sen säädön. Ja sitä varten tosiaan sitten tarvitaan niin kuin tuohon solkeen vastakappale, eli mä oon leikannut tässä vähän lisähihnaa. Tässä on suunnilleen nyt niin, että riittää leukahihnaan, otsapantaan, sitten niin kuin noiden poskihihnojen säätövaraksi ja myös ohjiin. Sitten mulla on tässä tällainen tosi kapea pala. Ja tästä tulee sitten niin kuin sellaiset lenksut sille hihnan päälle, joka tosiaan tulee niin kuin säätövaraksi noihin kuolainten poskihihnoihin. Mutta lähdetään tästä tekemään, niin saatte vähän paremman idean, etenkin niinku tuosta yhdistetystä niskahihnasta. Ja tosiaan mallina tänään toimii tää yksi kärpäskimon myyntiponi, eli tää oli yksi niistä kunnostushepoista. No niin, lähdetään sillä, miten me yleensäkin aloitetaan suitsien tekeminen, eli otetaan nämä kuolaimet ja laitetaan ne tänne hevosen suuhun. Sitten mä otan täältä tämän niskahihnan, eli mistä lähtee noin poskihihnat sekä leukahihna. Eli tää on tosiaan tällainen niin kuin noin 2 sentin levyinen pala, josta sitten on leikannut näistä päistä erikseen 2 hihnaa. Ja tää niin kun yhtenäinen osa on tämän niskan taustan pituinen. Eli tosiaan täällä niskan takana se on yhtenäinen ja sitten tässä suunnilleen korvan kohdassa jakautuu 2 hihnaksi. Toinen on kuolaimelle menevä poskihihna ja toinen on sitten tää leukahihna. Ja mä aion tosiaan tehdä tästä niin kun poskihihnasta säädettävän. Ja mä haluan sen säädettävän osuuden niin kuin tälle puolelle, eli tähän hihnaan. Niin mun pitää vähän mittailla tätä nyt oikean mittaiseksi. Eli jos sulla on tosiaan yhdistetty niskahihna, niin laitetaan se tänne niskan taakse. Niin että tää kohta, missä tää jakautuu 2 hihnaksi, niin se on samalla kohtaa molemmilla puolilla. Eli suunnilleen tässä niin kuin pikkusen korvan edessä. Ja sitten tosiaan pitäisi laittaa tähän hihnaan nyt solki. Eli tämä ei vaan tämä niin kuin kuolainten poskihihna. Niin mä pujotan tänne nyt toisen näistä soljista. Eli tämän hihnan päähän tulisi tällainen niin kuin solki. Ja sitten sille tarvitaan vastakappale, joka kiinnittää sen tänne kuolaimeen. Eli tulee täältä kuolaimen ympäriltä. Se tulisi niin kuin tuolta ja sitten se menisi tästä soljesta läpi. Niin tällä tavalla me saataisiin tästä niin kuin säädettävää, että me voidaan säätää tämän pituutta sopivaksi erikokoisille hepoille. Eli meidän pitää nyt aloittaa sillä, että me laitetaan tämän poskihihnan päähän solki. Pitää mitata se oikein pituiseksi. Eli että tämä vastakappale ei jää niin kuin liian lyhyeksi tänne.
jotta tää solki ei siis tule tänne niinku ihan kiinni kuolaimeen, vaan että siihen jäisi vähän väliä. Se olisi suunnilleen niinku tossa kohtaa hyvä toi solki. Eli nyt mä vaan kuumaliimaan tän soljen tähän kiinni ja leikkaan sitten tän ylimääräisen hännän pois. Eli näin, nyt siinä on solki tuossa poskihihnan päässä. Elikkä itse tää poskihihna pituus täältä niin soljen puolelta ei jää hirveän pitkäksi. Ja nyt sitten tosiaan tarvitaan se niin vastakappale, eli se hihna, joka tulee tästä soljesta läpi ja sitten tosiaan kiinnittyy tänne kuolaimeen. Niin sitä varten mulla on tässä tällainen vähän lyhyempi pätkä. Ja jotta me saadaan se toimimaan oikein, niin se pitää kiinnittää tänne niin kuin solkea vastapäätä. Eli tänne niin kuin hihnan alapuolelle, missä meillä on solki kiinni, niin siitä läheltä solkea kiinnitetään niin, että siinä on niin kuin tää nurjapuoli nyt näkyvissä. Ja sitten kun se taitetaan sieltä kuolaimelta näin, niin sitten me saadaan toi tekonahkapuoli tuohon päälle. Eli mä nyt kiinnitän tän tänne niin kuin solkea vastapäätä, vastapuolelle siis, niin että nämä nurjat puolet tulee vastakkain. Eli tässä on nyt kiinnitetty tänne niin kuin soljen alapuolelle toinen hihna, niin että siitä on niin kuin tää nurjapuoli nyt näkyvissä tässä. Eli siis kiinnitin ihan tänne solkea vastapäätä vain, jos taitetaan se näin, niin solki niin kuin jää tohon ja sitten se hihna lähtee niin kuin tänne. Ja tää tosiaan tulee nyt tonne kuolaimen ympärille. Eli otetaan nyt tämä hihna, mihin laitettiin tää solki. Eli laitetaan tää leveä niskahihnan osuus, jota ei ole siis leikattu kahteen osaan, niin laitetaan se tänne korvien taakse oikealle kohdalleen. Sitten tosiaan tää kuolainten poskihihna tulee niinku tähän. Eli tää säätövara tulee pelkästään nyt tälle puolelle. Eli tässä nyt on tää hihna, joka äsken laitettiin. Eli tässä on nurjapuoli näkyvissä. Sitten me laitetaan se täältä vaan niinku kuolaimen ympärille. Eli laitetaan se tosta niinku renkaan läpi, niin näkyy edelleen nurjapuoli. Ja sitten kun me taitetaan se tähän suuntaan, niin sitten me saadaan tää tekonahkapinta tähän näkyviin. Ja sitten tosiaan pujotetaan sitä tästä soljesta läpi, eli tämä häntä. Nyt tämän puolen hihnan pätkä on tosiaan tuossa niin kuin kuolaimen ympärillä. Ja se tulee tästä soljesta läpi. Pujotetaan se vielä tästä toisesta soljen lenksusta. Eli siinä on nyt tällainen säädettävä poskihihna. Tän soljen avulla me saadaan joko pidennettyä tai lyhennettyä tätä kuolainten poskiremmiä niin, että se sitten mahtuu useamman kokoiselle keppihevoselle. Nyt meidän sitten pitäisi vaan lyhentää tää pää ja tehdä tähän sellainen niin kuin lenksu, johon me saadaan tää pää pujotettua, että se ei vaan roiku tästä tälleen. Mutta ensin kiinnitetään tuolla toisella puolella tää poskihihna. Eli samaten tää, joka tulee niskan takaa, tää ylempi lyhyempi remmi. Niin mä oon sen tarkoittanut niin kuin poskihihnaksi ja se vaan laitetaan normaalisti tänne kuolaimen ympärille. Eli kiinnitetään tuon kuolaimeen. Ja jos haluaa tehdä ihan siis niin sanotusti normaalit yksinkertaiset suitset, johon ei tule tätä yhdistettyä niskahihnaa eikä sitten tehdä säätövaraa, eli ei laiteta tätä solkea tänne, niin siis ihan voi tehdä tälleen normaalisti, että suora hihna vaan kiinnität sen kuolaimeen ja sitten samaten kiinnität sen ihan normaalisti vaan täällä toisella puolella kuolaimeen. Eli tosiaan tämä säätövara ei ole pakollinen, mutta mä halusin nyt näyttää, että miten se tehdään. Ja jos sä teet suitsia, jossa on sitten turparemmi ja haluat siihen säätövaran, niin se tehdään ihan samalla tavalla, mutta sitten tää vaan kiinnitetään niinku sen turpahihnaan. Eli tää on se metodi, jolla pystyt tehdä säädettäviä hihnoja. Mutta tosiaan mitataan nyt, että tää pään takaa tuleva hihna on napakasti tässä. Ja kiinnitetään se sitten tänne kuolaimeen. Eli että tää ei jää tältä niinku löysäksi. Tuossa olisi sopiva pituus. Eli mä tosiaan kiinnitän sen nyt tähän rinkulaan. Näin. Siinä meillä on nyt tosiaan tää kuolainten poskihihnaosuus tehtynä. Eli se on tältä puolelta kiinni. Sitten se menee tuolta niin kuin niskan takaa. Tässä on se yhdistetty osuus. Ja sitten tälle puolelle tehtiin tää säätövara. Tehdään seuraavaksi nyt tälle ylimääräiselle hihnan päälle se lenksu tähän. Eli sitä varten mulla on tää tosi ohut tekonahkasuikalle täällä. Eli tarkoituksena on laittaa se niin kuin tähän tavallaan ympärille. Eli sekä itse poskihihnan että sitten tän niin kuin irtopään ympärille. Tuohon tollainen lenksu vaan, jotta saadaan tosiaan tää ylimääräinen pää pujotettua sitten siitä läpi. Että se ei vaan niinku lerpata tässä. Eli koitan tässä nyt näyttää vähän paremmin. Eli niin kun tästä tosiaan koko jutskan ympäri tulisi tällainen yksinkertainen lenksu. Ja tuosta lenksun alta saa sitten tosiaan pujotettua tämän pään. Eli tämmönen. Nyt siinä on tällainen lenksu, josta saa sitten pujottaa ton ylimääräisen pään. Seuraavaksi vaan lyhennetään tää pää pikkusen lyhyemmäksi, koska se on nyt aivan liian pitkä. Se lyttyy tänne niin kuin niskahihnalle asti. Eli lyhennetään se.
Eli näin lyhensin ja sitten siistin ton pään. Seuraavaksi tehdään tää leukahihna. Elikkä se voi tehdä ihan tällaista suorasta hihnasta, joka laitetaan täältä niinku niskan takaa ja menemään leuan alle. Mutta mulla on se tässä samassa yhdistetyssä niskahihnassa, niin se lähtee tänne alaspäin. Laitetaan leuan alta. Sitten niin kun tälle puolelle tulisi se solki, joten mä pujotan tämän soljen tähän hihnan päähän, jotta saadaan sitten mitattua se. Eli siinä on solki pujotettuna tämän hihnan päähän, joka tulee täältä niin kun toiselta puolelta. Sitten, jotta saadaan mitattua se oikein pituiseksi, niin otetaan tää toinen pää tästä ja pujotetaan se tästä soljesta. Ja sitten vaan mitataan tää suunnilleen oikein pituiseksi. Eli ei niin, että se on tosi kireänä tässä hepan leuan ympärillä, vaan se pitää jäädä silleen pikkusen löysäksi, että se ei näytä siltä, että tää keppari niinku kuristuu tähän. Eli jätetään vähän löysää sinne niinku oikeitten heppojenkin suitsissa. Ja sitten kun on saatu mitattua tää oikein pituiseksi, niin sitten vaan liimataan tai ommellaan tää solki tähän leukahihnan päähän. No niin, nyt tässä hihnan päässä on siis solki. Ja se lähtee siis tänne pään alle ja tulee toiselle puolelle. Sitten pujotetaan tää hihna tästä soljesta läpi. Eli näet, että se solki tulee pikkusen tähän hepan sivulle, että se ei jää tänne niin kuin pään alle. Tehdään tästä nyt otsapanta seuraavaksi, niin voidaan sitten lyhentää tää niin kuin täysin oikein mittaiseksi. Eli seuraavaksi tehdään tosiaan tää otsahihna. Mä leikkasin tällaisen ihan pikkusen leveämmän, mitä nämä niin kuin poskihihnat on. Tällaisen suht lyhyen pätkän, mittasin vähän, että se riittää hyvin otsapannaksi. Eli jos teillä ei ole yhdistettyä niskahihnaa, niin teillä tulee 2 hihnaa tästä, niin laitettaisiin ne vaan päällekkäin ja sitten niiden ympäriltä tää otsapanta. Mutta koska meillä on yhdistetty niskahihna, niin tää otsapanta laitetaan tästä niin kuin niskahihna osuuden ympärille. Kiinnitetään se tohon ja sitten se lähtee tänne otsan yli ja samalla tavalla kiinnitetään toiselle puolelle. Eli tässä on tosiaan tää turparemmittomien pohja valmiina. Eli siis turparemmittomissa ei ole mitään turpahihnaa. Eli niissä on tämä pelkkä poskihihna ja sitten leukahihna, otsapanta ja sitten tulee vielä ohjat, jotka tehdään ihan kohta. Yksinkertaistettu versio näyttäisi tältä. Eli tällä puolella ei ole sitä säätövaraa, tää on vaan normaali suora hihna. Eli voitte tehdä molemmille puolille ihan tällaisen, mutta mä halusin nyt näyttää, että miten tehdään säädettävä poskihihna. Mutta sitten tehdään vaan noi ohjat. Itse asiassa ennen kuin tehdään noita ohjia, niin lyhennetään tää leukahihna nyt vähän paremman pituiseksi, että se häntä ei ole täällä noin pitkä. Näin, nyt se on vähän paremman pituinen. Ja tämä lenksu, mikä me tehtiin tähän, niin siis sellaisen voi tehdä ihan tänne vaikka leukahihnalle. Tai vaikka sitten jos sulla on turpahihna, niin siihen niin kuin turpahihnalle. Mä en sitä yleensä muihin hihnoihin tee, mä tykkään jättää nää aika silleen niin kuin lyhyeksi. Mutta sitten tää poskihihna, niin jos tässä ei olisi lenksua, mä haluan kuitenkin tähän säätövaraa vähän enemmän kuin puoli senttiä, niin tää jäisi tähän niin kuin lervattamaan. Niin sen takia teen ton lenksun, että saan sitten pujotettua tämän ylimääräisen pään täältä läpi. Nyt tosiaan tehdään vielä noin ohjat. Ja ohjia varten mulla on täällä tällainen pitkä tekonahkasuikale. Ja tää tehdään nyt ihan niin kuin mitkä tahansa tällaiset yksinkertaiset ohjat. Eli kiinnitetään kuolainrinkulaan ja sitten mitataan täältä niin kuin kaulan takaa pituus ja sitten kiinnitetään toisen puolen kuolainrinkulaan. Ja näin, siinä on myös ohjat kiinni. No niin, siinä meillä on viimeistellyt turpahihnattomat. Ja te voitte laittaa niihin koristeita, jos te haluatte, mutta mä ajattelin, että mä en tällä kertaa laita koristeita tuohon otsapantaan. Eli nämä voi tehdä ihan yksinkertaisena versiona niin, että kiinnittää vaan niin kuin kuolaimille hihnan, sitten tekee leukahihnan ja otsapannan ja sitten ohjat. Ei tarvitse tehdä tätä niin kuin säätöä tähän poskihihnaan. Ja samaten sitten tehtiin tällä kertaa myös tämä niin kuin yhdistetty niskahihna. Mä oon sen jo joillain videoilla näyttänyt, mutta ajattelin, että tehdään nyt vaihteen vuoksi taas silleen. Elikkä tämän näköiset turparemmittomat. Nää tulee tosiaan myyntiin. Elikkä mun myyntisivulle, joka löytyy nimellä Shiaro Hobby Horses. Ja linkit on aina tuolla videon kuvauksessa. Sen pidemmittä puheitta. Ei pitkitetä tätä videota nyt sen enempää. Paljon kiitoksia katsomisesta. Tykkää videosta ja jätä kommentti. Voit kommentoida vähän, että mitä tutoriaalia sä haluaisit nähdä seuraavaksi. Eli olisiko se joku varuste tai vaikka hepantekovaihe. Niin listaan kaikki tulleet ehdotukset ylös ja sitten sitä mukaan teen sieltä aina sen jutun kaikkein eniten ehdotettu. Ja tällä kertaa oli tosiaan nämä turparemmittomat. Mutta tosiaan kommentoi tutoriaalitoiveita ja muista myös tilata kanava. Ei muuta kuin että ensi videoon. Moi moi!